Mitäs täällä tapahtuu? Ääni kuuluu. Oho, oli se. Popolo vittu särkeen päälle. Ai joo, tässä sillä lailla. Oh, Sprite. Rupes yhtäkkiä särkeen päältä ihan tullut. Ai joo. Oh, no, tulkaa aiheena takaisin. Joo, oi. Mä vaan käyn näyttää sen kompon. Joo. Mestari näyttää. All right. Millainen oli reitti? Paha. Mitä? Paha oli reitti vai? Oli vähän. Joo. Olis saa tiputamaan kertaa. Voi jumalauta. Tuu niin sä kattoo. Joo, katsotaan illemmalla. Häh? Illemmalla. Et on nyt vai? En mä nyt. Kalusto on sen mukana. Missä muualla on tässä semmonen hyvä reitti?